Ja voittaja on Fuerte! Huittisten Reelin vuoden 2011 kilpailun voitti Fuerte. Onneksi olkoon. Mitkä on nyt fiilikset? Mahtavat. Tätä ei olisi välttämättä uskonut. Eli te ette arvannut, että voitto tulisi teille? Ei. Kyllä mä koko viikko ollaan kovasti töitä tehnyt, mutta tää on ihan mahtavaa. Mitä luulette, että viette tästä kilpailusta sitten tulevaisuuteen? Luuletteko, että tästä on tulevaisuudessa teille hyötyä? Ainakin me onnistuttiin tekemään 5-vuotissuunnitelma Lujalle. Toivotaan, että se lähtee toteutukseen. Ja, niin. Millä mielin nyt ollaan? Mikä on seuraava suunnitelma? Kai tässä lepoa voisi ottaa vähän pari päivää ennen kuin alkaa mitään suunnitelmia tekemään, että aika väsyneet fiilikset on kuitenkin. Olisiko te jotain henkilöitä, joita te haluaisitte vielä kiittää tähän loppuun? Me halutaan kiittää koko Huittisten Riilikilpailun järjestäjiä, Pentti Setälää, Mikko Lehtosta, Nelli Aaltoa ja kaikkia, ketkä on ollut tässä mukana ja yhteistyökumppaneita. Ja Kasaliinon omistaja, se oli mahtava päivä perjantaina. Ei mitään, kiitokset menee varmaan perille. Ei mitään, vielä kerran onnea Fuerte ja nyt mä päästän teidät vaihtamaan vaihteen vapaalle. Ilmeisesti täällä olisi pientä pippalointia luvassa, mutta siitä ei sitten ole tulossa videomateriaalia. Me pistää nyt kamera kiinni. Kiitos.